taas. Katsotaan, mitä tapahtuu. 4. Katsotaan. Pitäisikö mulla laittaa tähän valo? Ehkä. 4. Ehkä mä paipaissaan tuon. Mihin se nyt häviää? Usseri kuuluu siellä. Mä laitan sen nyt tonne noin. Kato, siinä vielä vähän on lunta tuossa. Tuossa noin. Täytyy tosiaan jonnekin tonne katolle keksiä laittaa se. Tai tohon tai jonnekin. Mutta toi nyt on tossa. Tuossa on 5G paska-antenni tuossa, mutta ai. Tuo mitään fiksiä. Tästä voisi laittaa niinku, mun mielestä tää ei niinku, hetkinen, 4625 oli itse asiassa ilman mitään. Katsotaan, muuttuuko mitään. Tähän on kyllä heikohko toi. Se voi olla, että se on aina se busseri vähän semmonen niin randomaalinen, että se joko toimii tai ei. Nyt se hävisi kokonaan. Loogisesti se pitäisi nyt toimia. Se on itse asiassa huonompi jopa. Mitä laitetaan takas? Joo, mulla hukku siis toi. Se hukku ja sitten tonne jäi tosiaan tonne. Tuot nyt ei näe tuolla, mutta sinne sisälle tonne jäi yksi niinku palanen tästä käytännössä. Ja se nyt jäi siihen, niin mä en saanut sitä pois sieltä. Mä en tiedä miten helvetissä mä saan sen edes sieltä pois, niin mä sitten tein itse uudet. Tuommoiset jumperit tuohon noin. Mutta onpas täällä niinku ruuhkaa. Tässä toi pois. Jos mennään tonne vaikka. Kokeillaan sitä kutonen. Tyhjää. Kato, se aloitaa tämmöstä purinaa. Tää on jotain outoa dataa tämä. Siinäkin jotain dataa. Pohisee. Joo, en sitten purka. Tässä 7 oli horinaa paljon. Hyvä keli nyt, aurinko toi. Noin. Mikäli on joku. Kuulostaa kiinalaiselta. Kovaa tulee kiinalaiset.
Tää on aivan täynnä. Tän saa ihan niihin kiinni. Jotain venäläistä. Jaha. No niin, se tulee siellä. No niin. Nyt kun olisi morse dekooderi tässä, niin mihinkään mä laitoisin mun dekoodi? Onks mulla... No. Se on varmaan jossain tuolla se mun dekooderi. Mulla on semmonen Android-applikaatio, joka pystyy saamaan tosta jotain selvää. Lisää horinaa. Jaha, tää on paskaa tossa. Mennään 8. Siinäkin on jotain dataa. Hirveästi. Täällä on tosi paljon. Juttu sielläkin on alkanut tulee. No niin. Nyt poliisee. Se on 2 tota noin. Niin. Mitä tän nyt nimi onkaan? Nyt kun olisi dekooderi tuohon, no hyvä. Se on varmaan sieltä. Täällä on kyllä todella paljon. Nyt on kyllä hyvät kelit. Mikä vittu toi on? Nyt on hidasta morsetusta. Samaa kirjainta. Nyt tuli joku muu. Mikä lie tuonne sitten? Joo. Jatketaan matkaa. Lisää. Looking for it.
Mitä jenkki? Jaha. Kiinalaiset tulee tosi niinku kovaa. Joo, takia. Se on ihan tuota, hirveesti hyttysin tuota iskeytynyt. Joo, valot jäi päälle. Joo, se on ihan hyvä. On kyllä. Joo, joku vaihtaa renkaita tuolla. Tietysti se ei ole optimaalinen, mutta se on niin kuin hyvä skanneriantenni tuo. Suosittelen. Joo, täytyypä tuota noin niin miettiä, että tuonne ylös jonnekin tunkee. Katsoa sitä sitten. Vielä on lunta vähän. Tänään oli 15 astetta lämmintä. Kesä tulee.